en tiedä, onko toi just se. Rappelilla tostakin mennään. Puuttuu. Mä venttaan hetkeä, et ne... Pufet sisään. Lusterit tuli tuolta. Aha. Taas toinen pufet. Toiset. Sama ikkuna. Vittu, kun meinasin dedata säätä. Oi, missä kuuluu sää? Täällä. Tuolta jostain kuuluu jotain kolinaa. Et saanut merkattu ihan sitä paikkaa, mutta... Suuntaan. Vittu, täällähän se roikkuu. Roikkuuko vieläkin? Täällä roikkuu yks takki aina. Tossa ikkunassa. Siinäkö? Tossa. Piti vähän aikaa tähtää. No niin. Hyvä, hyvä. Perkele, kun me alkaa yskittää. No vittu, sain ammuttua saatana haulikol silti vielä. Ja. Nyt lähetti vissiin vihollinen viestin minulle. Yleensä, fuck you, bitch, tuli mulle tota noin, niin tuli kehuja. Fuck you, bitch. Got you now, bitch! Reportaas... Ei jumalauta.